Tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Tänään meillä on pääsiäisen rytmimunan spesiaali. Kitaran kielet, hanurin palkeet, basso ja piano, kalimban alkeet. Tuomaksen musanurkka. Ja sitten aloitetaan sitä mukavimmasta hommasta. Eli jos sulla ei vielä ole, niin nyt saa hyvän syyn käydä kaupasta hakemassa vähän suklaamunia. Ja tietysti täytyy ensin syödä, ennen kuin voi alkaa soittamaan. No niin, ja nyt tehdään siis, jos joku ei vielä keksinyt, niin tehdään rytmimuna. Ja ensin sun pitää avata tämä sisältö täältä ja ottaa lelu pois. Seuraava homma on tietysti täyttää tämä jollakin asialla. Mulla on tässä kahdenkinlaista, mulla on riisiä. Ja sitten on makaroneja. Ja mä sen verran tein tässä jo etukäteisvalmisteluja, että tän mä täytin makaroneilla. Kuulostaa tältä. Ja tän mä täytin riisillä. Ja tästä mä ehkä tykkään enemmän itse tästä soundista, mutta molempia käytetään tällä videolla. Sitten aloitan ihan perusasioista. Ensinnäkin monet luulee, että rytmimuna on hirveän helppo soitin, koska se on tavallaan aika yksinkertaisen näköinen ja aika halpakin. Mutta mä oon vähän sitä mieltä, että rytmimuna on yksi vaikeimpia soittimia saada kuulostaa hyvältä, mitä koulusta monesti löytyy. Ja se, mikä tästä soittimesta tekee vaikeen, on se, että täällä on sisällä aina sitä riisiä tai jotain muuta. Ja kun sä liikutat tätä, niin se riisihän ei tietenkään samaan aikaan osu siihen takaseinään, kun se liike lähtee, vaan se vasta siellä lopussa osuu. Ja tästä aiheutuu usein semmoinen viive, että aloittelevilla soittajilla se ei oikein asetu siihen biisiin kovin hyvin. Huomioitavaa on myöskin se, että kun sä soitat tätä rytmimunaa, niin sehän liikkuu molempiin suuntiin. Eli se liikkuu sekä eteen, että sitten kun sä vedät taaksepäin, niin sinnepäin. Ja tästä johtuu se, että jos sä ajattelet vaikka 8 osia, 1, 2, niin silloin sä itse asiassa soitat 16 osia, koska se menee joka tavulla eteenpäin, mutta aina siellä välissä taaksepäin. Eli 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Mutta se ei vielä riitä, että sä osaat vaan yhdellä tavalla soittaa. Nyt me harjoitellaan vähän eri tapoja soittaa tätä rytmimunaa. Ensinnäkin rytmimunalla on mahdollista soittaa aksentteja. Ja aksentti tarkoittaa aina semmoista vähän kovempaa iskua tai jollakin tavalla erottuvaa iskua. Eli mä soitan nyt vähän kovemman iskun aina 1, 2, 3 ja 4. Ja sitten sen jälkimmäiselle tavulle vähän pienemmän iskun. Ja miten mä sen teen, niin mä sillä kovalla iskulla liikutan kättä pidemmän matkan samassa ajassa. Ja se tietysti vähän joutuu liikkumaan nopeammin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No sitten kokeillaan semmoista, että iskut tulee, eli ne aksentit, eli ne vähän isommat iskut tuleekin 2 ja 4. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Sitten kokeillaan vielä semmoista, että tämä aksentti tulee aina takapotkulle, eli sille jälkimmäiselle tavulle. 1, 2, 3, 4. Ja nopeammin. 1, 2, 3, 4. Eli otetaan pieni kertaus nyt, mitä me ollaan opittu. Voi soittaa joka iskulle aksentin. Tai sitten aina 2 ja 4. Tai sitä viimeisin takapotkulle. Hyvä. Eli nämä opettelet ensin tosi hyvin kaikki ja sit voit siirtyä vielä eteenpäin tässä videossa. Ja sitten otetaan vielä tämä toinen rytmimuna käyttöön. Ja se kuulostaa tältä. Ja nyt mä teen niin, että mä soitankin tätä niin, että mun tää ranne on kiinni jalassa. Ja mä ranteella saan tästä äänen. Ja kun sä soitat näin,
niin sä pystyt vähän paremmin kontrolloimaan, että mihin kohtaan se isku tarkalleen tulee. Aloitetaan helpolla, eli vasen käsi tekee vaan tätä laskemista, eli joka iskulle tulee vasen käsi. Ja sitten otetaan vaikka se kakkoselle ja nelosille aksentit. Ka, ko, ne, y, ka, ko, ne, y, ka, ko, ne, y, ka, ko, ne, y, ka, ko, ne. Kokeilepa toisinpäin, se voi olla vaikeampi näinpäin. Eli otat oikein sen käteen rytmin. Ja vasen mukaan. Ja muuten yksi juttu, mikä oikeasti auttaa monesti näissä tämmöisissä vaikeissa rytmeissä on se, että kun sä vähän nyökytteet päällä tai keholla siinä mukana, niin sit sä tunnet sen pulssin paremmin. Ja vaan vinkki vinkki. Tuomaksen lisähaaste. No sitten vaikeutetaan vähän vasemman käden hommaa. Eli alkaa tauolla. Sitten tulee kaksi iskua. Yksi, kaksi. Ja kolmoselle tulee isku. Ja sitten tonne me-tavun jälkeen tulee isku. Ja neljä taas sinne lopputavulle. Eli yksi, kaksi, kolme, neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Ja tämmöiset vaikeimmat rytmit kannattaa usein harjoitella ihan ensin taputtamalla. Yksi, kaksi, kolme, neljä. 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 No niin, sitten yhdistetäänpä se tähän rytmimunan soittoon vielä. Eli näin. Ja y, ja ka, ja y, ka, ko, ne. Yksi, kaksi, kolme, neljä. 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 Ja jos joku on vieläkin sitä mieltä, että rytmimunan soittaminen on liian helppoa, niin otetaan tähän ne lasit, mitkä viime kerralla täytettiin. Tässä on nyt tämmöiset äänet. No niin, siitä harjoittelemaan. Ja viimeisenä innovaationa vielä tänään, niin esittelen teille tämmöisen kananmunakennon kuiron, jonka keksin tänään. Ja kuirohan toimii niin, että sitä soitetaan jonkinlaisella kapulalla, vaikka lyijykynällä voit soittaa. Ja sitä voi vetää siinä päällä. Tai sitten siihen voi lyödä tämmöisiä iskuja. Yleisin rytmi, mitä soitetaan, on niin sanottu ruisrääkkä, eli ruis on tämä veto ja rääkkä on noin liskut. Eli ruis, rääkkä, ruis, rääkkä, ruis, rääkkä, ruis, rääkkä. Kokeillaan. Y, ka, ko, ne. No niin, ja sitten vielä loppuun tämmönen rytmimunafilli, mitä voi käyttää ihan niin kuin rumpufillejäkin käytetään, niin siellä vaikka säkeistön lopussa, kun alkaa kertsi. Niin se voisi mennä näin.
Hauskaa pääsiäistä kaikille.